Hei, olen tohtori Gerhard. Etsimme parhaillaan testaajia uudelle mieskuntoa parantavalle tuotteellemme. Nyt pitäisi ruveta tätä konetta kattoon pikkuhiljaa. Mä nyt nostan vaihteiston VEX. Sitten mä nappaan laakerit tuolta ja täältä toista lohkosta. Täältä nappaan laakerit mukaan. Kyllä nämä vähän rahisee ja on kankia, niin samaan on vaihtaa. Hakia tuolta laakeriliikkeestä uudet laakerit ja sitten sitä pääseekin, kunhan osat tuohon tulee, niin pääsee niputtaan tän koneen. Nyt on Japanin poika tehnyt vekkulisti. Kuinka mä ton irroitaan? Lämpöä koppiin. No niin. Nyt tos vihdosta viimein sitten tämä saatu tänne. Tämmönen yksinäinen laakeri. Todella kauan, että se saapui. Ja nyt toivon, että tää on oikea. Puuttuva palanen. Tästä tulee vähän mielenkiintoista, koska aivan uskonen mulle. En ole koskaan kasannut tällaista Suzukea ylipäätään ikinä missään, mutta sitten tässä on todella paljon yhtäläisyyksiä esimerkiksi Kotarin koneeseen. Nämä on aivan samanlaiset ja todennäköisesti nuo kiksisysteemit ja kytki on aina samanlainen. Mä nyt lämmitän tämän lohkon, isken tämän lämpösovitteella tänne. Ja sitten voikin ruveta vaihteistoa laittamaan. Tän iskemään kiinni. Sehän meni kuin vanhaan naiseen. Tänne sitten kuuluu tällaiset lukite prikat. Kuuluu tuonne. Näihin reikiin. Ja on puhtaat. Nämä menee vannike. Noin. Tänne tulee tää reuna tulee tuohon uraan. Nyt se meni väärinpäin. Noin. Omat ruuvit sinne. Anteeksi. Pultit. Tällaista. 6 millin. Jees, eli vaihteisto purkautuu näin. Tässä on eka. Tää on niinkö kiinteä paketti. Sitten tähän tulee tämmönen rikka. Sitten tulee holkki. Tää ei mene näköjäänkö. No. Noin. Sitten tulee ratas. Tää tulee näin päin. Hyvä siis toistepäin justi. Näin päin. Noin. Ja sitten tulee viimeinen ratas. Noin. Ja rikka päätyy. Ja tämä on niinkö se, joka nousee kytkimen puolelle. Se tulee tohon. Ja sitten on tämä vetoakseli. Tämä purkautuu kahdesta päästä. Täällä on eka rikka. Sitten on iso hammas. Taas holkki. Rikka. Sitten on pienempi hammas. Ja tässä on lukit. Seekeri.
Elikkä mä teen nyt tämmöstä neuvontavideota erään katselijan pyynnöstä. Toivottavasti nyt tästä nyt on jotain apua. Täällä on rikka. Sitten irtoaa tämä hammas. Siinä on holkki. Noin. Ja sitten tämä ei lähde enää mihinkään tästä. Tää on kiinteä. En kuvannut operaatiota, kun se on vähän työmaa kasata ja kuvata samaan aikaan, mutta se on nyt kasassa. Kampiakseli. Se on ollut pakastimessa pari viikkoa nytten, niin saa äärimmäisen helposti menemään tähän lohkoon se. Mutta kun kampura kiinni ja saa laittaa lohkot sitten paikalleen. No niin, nyt tässä lohkot paikallaan toisissaan onnellisesti. Ja. Haatikko pyörii mukavasti. Kampura pyörii mukavasti. Kaikki pyörii mukavasti. Nyt mä laitan nämä vaihteen siirtäjäosat paikalleen. Tämä vaihteisto-osat. Niin, näkee, että rupeeko nuo vaihteet toimii ennen kuin mä rupean mitään muuta tähän laittaa kasaan. Niin. Tämä vaihdeakseli. Sitten. Täältä varmaan löytyy vaihdepoljin. Kyllä. Siinä. Näillä mä nyt selvitän, että toimiiko vaihteet. Kas joo. Tästä nyt näkee 4, 3. No nyt se meni 1, sitten tosta 1 eteenpäin. No. Ja nyt menee 2. Nyt on vapaa. Touch it. Se toimii. Ei muuta kuin vaihdehilut paikalleen. Nämä on niinkö juuri samanlainen systeemi kuin kotarissa. Tässä on tämmöiset pienet no näkyykö ne? Nyt näkyy. Tämmöiset hakaset, mitkä sitten niinkö tätä työntää niinkö eteen taakse. Ihan fiksu systeemi. Sitä ennen mä kyllä laitan Stefat tonne, niin ei pääse mitään törkyä laakereihin. Tässä on nyt kampiakseli Stefat ja sitten mulla oli mihin se nyt hävisi? Johonkin kuitenkin niin täydellinen Stefa-sarja. Täällähän se on. Täydellinen Stefa-sarja tuonne kaikkialle muualle. Kun Stefan laittaa, se on jämpti. No niin, nyt tos vaihteen siirtäjäsysteemit nipussa. Vielä kohta näkee käytännössä, miten tuo toimii. Noin. Eli tää tulee niinkö tosta. Noin. Ja. No nythän sen näkee. Kippaan. Kone vasta. Noin. Sitten sieltä vaihdepoliin. Tukiveks. Ei mihinkään. Ei mihinkään. Ne on varmaan väärinpäin mulla täällä nämä. Voi. Tudi, nyt toimii vaihteet oikein. Mulla oli, katon, nämä hakaset täällä.
niin tämä oli tällä puolen ja tämä oli tällä puolen, niin se on se kolo niin toisessa laijassa. Ja kun se on toisessa laijassa, niin se jäi kanittaan hevosen kenkää vasten, jonka johdosta se ei toiminut. Nyt mä laitan kiksin palikat. Tässä on tämä, mikä tulee tänne alle. Ja loput taisi ollakin sitten täällä. Täällä. Eipäs ollut. Nyt löytyi kiksi. Sinne menee hampikas ja sitten tuo jousi ja ne menee. Noin. Sitten ei muuta kuin tuo venytetään tohon noin. Sitten testataan. Että miten hätäisee se. Vähän enemmän saa jännittää yhden pykälän. Tuo. Noin. Vähän tuonne päin. Nyt se on tossa. Täältä venytetään sitten vaan tämä. Nyt se meni pykälän liikaa. Taas saa taistella. Pykälä. Tonne. Nyt. Noin. Nyt se on aika hyvin jännitteessä. Testaa. No. Mene nyt. Mene. No. Nyt. Se saa olla siinä. Seuraavaksi sitten kytkintä. Eli tuohon. Vaan hetkonen. Hyvä kun menee sähköt tallista, niin onneksi on DR. Mutta kun työvalot päälle ja homma jatkuu. Nyt katsotaan täältä. Tuo. Nämä on kondiksessa. Kyllä. Tuon pakokosäädin. Sitä mä en vielä kato. Vaan täältä. Ei tämä, vaan tämä. Kyllä. Eli tohon tulee toi laakeri. Tämä. Ja sitten otetaan tämä. Tää pitää vielä tsekkaa, että mites tämä toimii. Tulee todennäköisesti tän läpi menee joku tappi, mutta no, sen näkee kohta.